Joo, olihan tääkin ihan sitten taas semmonen niin kuin vähän erilainen, mikä tuolla sitten otsikossa sitten luki. Kattokaa siitä sitten pausella. Kyllä. Ihan sanotaanko erilainen juttu, mä en sitä enempää juota kerran, mutta ihan joo. Hienosti suunniteltuja ryöstökeikkoja niin sanotusti. Joo. Elokuvalle annetaan, kyllä tää niinku nyt annetaan tälle 5/5. On sen verran hyvin tehty. Hyvin tehty thrillerihan tää on ja pituutta nyt en muista. Ei mitään, niin leffalle 5/5 näihin kuviin ja tunnelmiin.